ensimmäinen otos Suomen viralliselta albumilistalta, Jan Steen Force, biisi oli Bullet Train. Niin kyllä. No. Entinen Hanoi Rocksmiths Nasty Suicide on nyt sitten omalla nimellään Jan Steen Force, ja albumi on Suomen virallisella albumilistalla siellä 36. Tervetuloa listalle. Asia, asia. Se on ihan kiva kuulla. Vintiöltä oppinut asia. Alat kotiutua taas tänne Suomen maahan ilmeisesti hyvinkin. Joo, ei mulla ole mitään ongelmaa kotiutua Suomen maahan, ei siinä mitään. Tää juttu muuttuu ja menee eteenpäin. Kyllä tää on ihan kuitenkin edelleen Suomi. Siis Suomi on oma juttunsa, mutta se nyt ei mikään huono asia välttämättä. Mut kotiutumista kertoo jotain se, että sä oot itse pannut likoon, eli siis alkanut opiskella ja kuluttaa koulun penkkiä Helsingin Käpylän iltaoppikoulun yhteydessä olevalla kansainvälisellä lukiolla päiväs aikaa. Miksi sä haluat jotain yhteistä kulmaa? Joo, no itse asiassa kirjoitin sieltä 92 vähän samaa vikaa, eli ei osaa silloin opiskella kuin pitäisi. Oliko sulla koulunkäynti hankalaa, kun olit teenager? Ei sinänsä hankalaa, mulla oli muita juttuja vaan. Mutta suoraan koulusta lähdin periaatteessa rundille, tai silloin alkoi Hanoi, Briadin kautta Hanoihin. Meidän niin kuin sille tielle. Mutta sen verran oot kuitenkin, sanottiin ja sanotaan edelleenkin, että sä olit se Hanoi Rocksin pahin pukari, joka oli joka gameissa aina ensimmäisenä ja jaksoit viimeiseen asti. Mutta vähän sus on sitä, kun äsken puhuttiin vintiöistä, niin sitä rällättelyvikaa. Sä oot ollut nyt vähän aikaa Skolessa ja jo meinaat lintsata. Otat, siellä on velipoika muuten rumpujen takana, Frey Steen Force on siellä. Otat veljen mukaan ja lähdet rundille ja joka päivä keikkaa. Joo, no sekin pitää tehdä. Kyllä mun elämässä on niinku tilaa kummallekin. Ja mä niinku, en tiedä, vaihtelu on helvetin hyvä juttu. En mä niinku digga oikeastaan siitäkään, että ollaan 9 kuukautta plus niinku rundilla vuodesta ja sitten no loput 3 kuukautta vietetään vanhan kuppilassa. Se ei ole niinku enemmän, mä sitten teen jotain. Vanha kuppila, se ei muutu, mutta onko mikään muuttunut sun mielestä siitä ajasta, kun Hanoin kanssa pyöriskelit, jos sä nyt ajattelet, että lähdet tuonne kiertää Suomea, niin oot sä jotenkin kypsä aikuinen verrattuna siihen aikaan, tai sitten ihan päinvastoin? Jotain vastoin. Kyllä mä varmaan vähän aikuisempi kuin silloin, mä oon vähän vanhempi kuin silloin, ja silloin mun piti niinku testaa rajoja niin yhdellä tavalla, nyt mä testaan taas toisella tavalla, että niinku ehkä vähän, no en mä tiedä. No mut me toivotaan 8L. Muista siitä ilmoittaa, kun oot kirjoittanut. Joo, kato, nykyään saakin niin paljon. Siis me halutaan, että niitä on sulla niin paljon. Joo, kaikki ylimääräiset aineet mukaan. Elikkä tervetuloa Suomeen, ja sitten kun Suomen keikat on ohi, niin terve menoa Japaniin, siellä on seuraava rundi. Joten tervetuloa listalle edelleenkin, Jan, ja nyt mennään Suomen virallisella albumilistalla taas vähän ylöspäin. Joo, vierivä Jan ei sammaloidu. Kiitos.